Ja moris, vastaus vaan se on martin Nyt ollaan taas täällä Just Go Up-kartassa, jossa tosiaan viimeksi päästiin näitä kivikkoja vähän eteenpäin. Nyt olisi tarkoitus jatkaa sitten täällä vielä linnoituksen sisällä ja katsoa, että minne me oikein ollaan päätymässä. Nyt menee yllättävän hyvin ja tosiaan viime kerralla meni niin hyvin, että nyt mä oon jatkanut tästä niinku suunnilleen aika suoraan vaan. Ja okei, okay, jopa, okei, okay, ja mun olisi pitänyt mennä... Onne. Eli siis hetkonen. Nyt kun mä pääsin takaisin tähän näin, niin me halutaan hypätä tohon väliin nyt tällä tavalla. Näin. Ja sen jälkeen tosta me halutaan hypätä ja mennä eteenpäin. Ja näin. Okei. Okay. Se oli yllättävän helppo, kun tiesi vaan mihin piti mennä. Mutta kun alkuun ei tiennyt mihin pitää mennä, niin se oli aikaha, aika, aika mahoton periaatteessa päästä sitä läpi. Nyt päästään tästä mennä kevyesti. näin. saadaan uusi checkpointtiin, niin ei tarvi sitä miettiä sitten enää tuota vanhaa hyppyä. Ja mokata aika Se taisi olla tää hyppy, mikä me mokattiin, vai tää tyyliin. Mutta nyt keskitytään vaan Siihen, että päästään ne oikeasti, niin silloin me päästään paljon paremmin ne hyppimään. Ja sitten vaan mennään rauhassa, niin ei tule ongelmia sen kanssa. Ja nyt tosta noi, opaa tähän näin. Yes, loistavaa. Ja opaa, opaa, opa, ei. Toi aina on aina ärsyttävää, kun mokaa tällaisia hyppyjä, joita tosiaan pitäisi päästä. hetken ei se ollut edes toi hyppy. Tääkö se hyppy oli, minkä mä äsken mokasin? En oo täysin varma. Mutta joka tapauksessa päästään nytten tikkaileen, joka tarkoittaa, että me ollaan kai asteen korkeammalla. Ja toivottavasti ei ainakaan tiputa aina takaisinpäin niin Okei. Okay täältä kirjahyllyn kautta pitää mennä tähän näin ja opa tuon noin. Ja sen jälkeen päästään tähän näin ja päästään tosiaan tikkaita pitkin. Toi on kiva tosiaan tuollaiset tikashypyt ja tota, mitäs tässä? Mä luulen tänne ja tänne. Aa, okei, okay. joo, joo, joo. Eli just tuolla tavalla puuttaa. Itse asiassa me mennäänkin tätä kautta, koska tässä on lyhyempi toi hyppy. Ja päästään seuraavaan tasoon. Joten loistavaa, loistavaa. Ja missä seuraavat seuraavat tikkaat? Hetko, en täällä ei ole tikkaita. Ei kai meidän pidä hyppi oikeasti noita pitkin nyt taas. Oi vitsit, okei, okay, okei. Okay osuuks mulla pääkattoon? No ei sen verran, että tos kävisi huonosti, eli wapa, tolla tavalla, yes. Ja nää nyt ei ole vaikeita, no mitä? Nyt oli kyllä yksi julmimmista pudotuksista, mitä mä oon vähän aikaan kokenut. Me tiputtiin siis ihan tonne alas asti. Mut nyt niin me ollaan joka tapauks täällä takaisin ja nyt te katsotaan, toi oli nimittäin niin outo toi tipu, tippuminenkin, niinku mä jotenkin niin menin alemmalle tasolle tai jotain, joten nyt vaan keskitytään siihen, että mennään aluksi tähän näin ja sit hypätään siitä niin vaan suoraan noin, yes, hyvä, loistavaa. Sit uudestaan sama juttu, noin, hyvä, ja sitten tästä näin vaan rauhassa hypätään tuohon noin, niin päästään toi, okei, toi oli vähän niinku helppo tippuminen, minkä mä tein, niin se on vähän surullista sinänsä, että sen takia nyt sitten jouduttiin tosi paljon alumpaan, mutta me päästään joka tapauksessa nyt jatkamaan ylöspäin, ollaan niin ylällä kuin pääsee, Jollakaan ollakaan, pääsee vielä, hetkonen, tästä pääsee näin, ei pääsekään, okei, eli me mennään tänään näin, hetkonen, mä just hyppäsin tollaisen täsmälleen samanlaisen, no joka tapauksessa me päästään ovesta ulos, joka on täydellistä, ja päästään näköjään taas vihdoin normi maanpinnalle, äsken me oltiin niinku kaivoksissa varmaan. Mut hetkinen, upsista! Me mun mielestä jo alkukin aloitettiin maan pinnalta, joten niinku nyt me ollaan teoriassa öö, takasin alkupisteessä. Mutta me ollaan tosiaan 600... 80 blokin korkeudessa kuitenkin, joten ollaan päästy niinku aika pitkälle. Joten tuolla tavalla saada tosiaan checkpointti, ja se on täydellistä, jonka jälkeen päästään jatkamaan taas vähän turvallisemmin mieli. Aina kun noin saa, niin tulee sellainen fiilis, että okei, nyt saa mokata, niin ei oo mitään hätää. Tää kyllä näyttää vähän oudolta hypyltä, mutta okei. Mä luulen, että toi hyppy itse ei ole mikään hirveän vaikea, kun se vaan osuu oikein sen kohtaan ja pääsee hyppää tällä tavalla, mutta sitten sen jälkeen meillä onkin itse ongelmia, koska meillä on tällainen hyppy, ja tästä pitäisi päästä tällä tavalla. Okei, me päästiin taas ensimmäisellä. Mä en mitä mä nyt onnistunut noin, hypy, noin hyvin onnistumaan, mutta tota, niin, ehkä mun ei kannata valittaa siitä. Päästin tähän näin myös. Ja tota, no, niin, sitten pitää hypätä vielä toisen tikkaaseen, ja saada checkpoint, joten huu, toi oli yllättävän, yllättävän oh, on, tota, hyvin onnistunut. Mä nyt on niin, jotenkin todella hämmentynyt siitä suorituksesta, mitä mä äsken onnistuin ton, mutta öö, ei haittaa yhtään, vaikka välillä onnistuukin vähän paremmin, mitä ö, odottaa. Ja päästään tähän näin, tohon, noin, noin. Hyvä, loistava. Sitten ei muuta kun näin, ja tota noin, niin nyt mennään aika hyvässä flow-tilassa, tosiaan tänään on ollut mun mielestä tosi hyvä, tosi hyvä tällainen parkour-päivä, eli tosiaan, jos joku ei tiennyt, niin viime jakson, minkä mä kuvasin, niin sen myös kuvasin tänään samana päivänä, joten tota noin, niin äh, sen takia musta tuntuu, että tää on nyt mennyt yllättävän, yllättävän kivasti ja hyvästi, joten äh, ei, ei valittamista, sanotaanko näin, ehkä se on kans tosiaan ne ensimmäiset jaksot, ne mä kuvasin ensi niinku eri päivänä, sen ekan ja tokan jakson, niin voi olla, että siinä oli vähän sitä, että paluuta takaisin Minecraft-arkeen, niin, totana, niin ö, oli hakemista niiden nappuloiden kanssa, mutta nyt, nyt kun ne on taas niin löydetty, niin tämä parkouri itsessään ei ole mitään hirveän monimutkaista kuitenkaan, kunhan on sellainen hyppyrutiini kunnossa, mutta nyt kysymys kuuluukin, että mihin me oikein halutaan, me halutaan tänne, me halutaan tohon noin, ja sen jälkeen ö, päästään puun latvaan, ja siitä jatketaan eteenpäin, tänne näin kukkien keskelle saadaan checkpointi täydellistä, ja tosta päästään hyppäämään aika rennosti oikeaan kohtaan, ja sama juttu tästä näin. tossa on nyt taas kolmen hyppy. Ja mm. musta tuntuu, että jotenkin alkaa vaan liikaa miettimään, niin silloin ne mokaantuu. Että pitäisi vaan ajatella sille, että okei, mä osaan tän ja hyppään hyvin, niin silloin se onnistuu paljon, paljon paremmin. Ja äh, hetkoonen. hetkonen, hetkonen. Tässä on taas tällainen ihmehyppy. Nää no, on nyt jotenkin onnistunut mut yllättävän hyvin, joten nyt todennäköisesti voidaan odottaa, että kun mä oon noin kertaa kehunut itteni ja sanonut, että onnistuu, niin nyt sitten tässä menee sata kertaa, että me päästään tää. Ja siltä se ainakin nyt vähän näyttää, mutta joo. Mä nyt, oi, pitsit, okei, okay, mä pääsin heti seuraavaan. Mä olin just sanomassa, että mä oon säästä nyt... Tuskalta! Joo, säästä teet tuskalta, joten odotetaan, että päästään toi läpi ja sitten, sitten jatketaan. Eli noin, okei, okay, ei siinä taaskaan yhtään, ei tarvinnut leikata tyyli. <coughs> ei! E e e e e e just kun sanoin, että ei tarvinnut leikata, niin sitten totta kai, okei, okay, pieni leikkaus siinä. Mutta tota, noin, päästään tosta noin läpi joka tapauksessa. Ilman suurempia ongelmia kellosta aina näette tosta alhaalta, että kuinka kauan mulla on mulla mennyt sitten palata tiettyihin pisteisiin takaisin tai kuinka kauan mulla on mennyt niiden kanssa niinku ongelmissa, mutta nyt mun mielestä yllättävän hyvin onnistuttiin toi pääsee kuitenkin. Ja tässä on aina vaikea toi, että haluaisinko mä hypätä mieluummin tuohon alemmalle tasolle. Luulen, että mä luulen, mä hypätä näin. Ups, ei mitä mä tein. Tarkoitin siis, että halusin hypätä silleen, että mä hyppään aluksi tuohon alemmalle ja sit siitä tolla tavalla. Upp. Mutta näköjään tämänkin voi mokata monella tavalla, joten nyt kun mä päästiin se onnistumalla, niin sitten niin pystytään Eteenpäin oikeisiin paikkoihin. Eli tällä tavalla sen jälkeen tohon noin nyt ihan rennosti ja päästään menemään luopaan. Mä en tiedä mikä tässä nyt oli. Tässä oli katto. Okei, okay, tässä tulee katto päin päälle, joten tää pitää keskittyä sille, että hyppää oikein kunnolla ja päästään eteenpäin. Joten huh, mä ajattelin, että, toi nyt ei näyttänyt kauhean vaikealta hypätä, mutta se johtui siitä, että siitä tuli katto vaan pään päälle. Öö, äh, halutaanko me hypätä tonne vai halutaanko me suoraan hypätä tonne? Mä luulen, että tonne ei voi hypätä, että me mennään ihan, ihan suoraan vaan tosta noin tolla tavalla ja päästään eteenpäin. Joten joo, okei. Okay. Se on se, miten me siis tehdään tää. Ja nyt näkee slime blokkeja seuraavaksi. Eli tosta hypätään. Wapaa, wapaa, yes, okei. Okay. Ei ole edes vaikea. Sitten tästä näin, noin. Hyvä, hyvä, okei. Okay. Homma etenee, homma etenee, joten se on täydellistä. Niin mä vaan toivoisin, että kohtuullis joku checkpoint. Ja ainakin kartan mukaan pitäisi olla. Mä toivoin, että se on tuolla jossain. Joten katsotaan. Olin sanomassa siis sitä, että katsotaan, että päästäänkö eteenpäin. Eli mokasinko mä äsken tän hyppyn tolla tavalla. Yes, okei, okay, nyt niin mä pääsen sen joka tapauksessa. Sitten toi hyppy, toi hyppy, yes. Ja sitten checkpoint, checkpoint siellä, yes. Huuhuhu, tossakin oli pää, mikä meinas osun katsoa vai miten ihmeessä se pitää sanoa, mulla on pää ja tossa oli katto, ja se se on mun päähän vai jotain tällaista, mutta ei, ei onneksi aivan osunut, joten öö, ollaan onnellisia siitä. Ja tästä ei päästy menemään, mutta joka tapauksessa päästään takaisin aika nopeasti. Ja hetkonen, mikä tänkä mä äsken mokasin? Joo, todennäköisesti päästään tuon Ja sen jälkeen vapaa voidaan mennä täysin vaan eteenpäin, koska tuo oli seinässä kiinni, tuo slime niin on aina helppo silloin kun se on seinässä kiinni, niin ei tarvi niinku, siitä huolehtia, että että tota, niin, öö, menisi vain yli toi homma, päästään tuon sen jälkeen tästä näin loistavasti ei mitään suurimpia ongelmia. Tohon noin näin ja... Joo, tohon tohon ja viimeisenä vielä tänne. Loistavaa ja sen jälkeen tosta noin päästään eteenpäin ja hypätään... Noin ei! Toi checkpointi onneksi tuossa lähellä, mutta tää hyppy nyt on koitunut vähän ongelmaksi. Mutta nyt okei, okay, nyt niin me päästiin se vihdoin Huu! Tossa näkyy tosiaan noin kaikki tippumiset, mitä tossa on, niin se oli tosta hypystä. Joten tota, no tossa nopeasti näkyy, että tam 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 ja niin edespäin, tiputtiin vaikka sata kertaa, mutta tota, noin, joka tapauksessa nyt päästään eteenpäin, ja tota, niin päästään näköjään endiin, eli loppu on lähellä. Öö, mä en tiedä, voinko me mieluummin tästä välistä, joo, hyvä, sen jälkeen tuohon noin tuolla tavalla, ja nää hypyt joskus on ollut todella rasittavia, mutta ainakin nyt ne, ne menee yllättävän ok, vitsit. Heti kun sanoo, että asiat menee ok, niin sitten ne ei enää mene niin ok, joten pitäisi vaan olla hiljaa ja hyväksyä se, että kaikki ei ole niin vaikeeta, mitä tota niin kuvittelee, ja voisi olla välillä vaan silleen, että okei, ei kerrota kellekään, että musta tuntuu tällä hetkellä, että mä on helppoja, vaan ollaan vaan silleen omassa mielessä, että joo joo, kaikki ok, kaikki ok, niin silloin tämä menee, öö, en nyt sano miten, koska muuten mua mukaan joten noin. Huh, okei. Okay. Uh, vielä checkpointti ei saatu, joten vielä ei saada liikaa innostua siitä, että päästiin eteenpäin. Koska se perinteinen on se, että sit just hiukan ennen checkpointtiin mokataan ja joudutaan mennä ihan alas asti. Ja tällä hetkellä pelottaa, että ei näy checkpointtia itse kauhean lähellä missään, joten... Kaata, mitä tulee käymään! Päätin kai sit just niinku jinksata itteni sillä, että sanon, että tää on tosi tota no niin, sellainen kohta, missä todennäköisesti tippuu, mutta minkäs teet? Nyt vaan keskitytään siihen, että ei mokata. Mä en jättäisi varmaan, mikä kohta tässä nyt oli se, mikä me mokattiin, ainakin tähän mennessä tuntuu helpolta, että ehkä tää hyppy kenties, tossa ainakin on muuten jo toi kultainen laatta, että nyt vaan toivotaan, että päästään tää jotenkin järkevästi, eli tyyliin, wops, okei, okay, tuolla tavalla mennään vaan ihan rauhassa, ja oma hyppy vaan, jeshu niin päästään hyvin ja saadaan checkpointtia, voidaan taas Vähän hengätään ja joo, mokailla sit varmaan tässä seuraavassa kohdassa sata kertaa, joten joo. Okei, okay, kymmentä päästä, kun me vaan painetaan shiftiä ja päästään just tuolla tavalla, joten täydellistä. Ja sen jälkeen ö, jatketaan näköjään vielä, vielä vaikeampien hyppyjen kanssa. Ainakin noin tikkaat menee yllättävän helposti, mutta nyt tää perus, perushyppy ei onnistunut. Nyt onnistu hyvin sitten tosta noin loistavaa. Ja pitääks mun oikeesti päästä tuo tikkaille? No ei todellakaan tarvi, toi nyt hämää mua vaan. Eiks niin? Eli mä hyppään ihan vaan suoraan. Jeshu. Okei, okay, vähän ei lähetä niinku, ei noihin huijauksiin mukaan, että se on silleen, että hei kokeilepas täällä sitä vähän vaikeampaa hyppyä. Mä oon silleen, no ei kiitos, mä hyppään mieluummin helppoja hyppyä, voi vitsi. Mä en oikeesti tiedä, mikä näistä hyppyistä mukaan tekee sen verran vaikeamman, mutta okei, okay, nyt mä pääsin joka tapauksessa tuon, noin pääsen, ei! Mä olin sanomassa, että mä pääsen nyt tän, mutta siinä olikin pää edessä, tai katto taas edessä, joten pitää hyppää täältä sivusta tolla tavalla tohon noin loistavaa, niin sitten me päästään toi helposti, ja nyt vaan keskitytään siihen, että päästään tosiaan ylemmille tasoille. Uh, uh, what? Uh, mitä? Okei, okay, tikkaat. Okei, okay, tikkaat. Kiva, sä oot laittanut ne tonne tolleen kivasti sille että varmasti mokataan tää, joten... Opa, ei mitään mahkuja. Okei, okay, mutta onneksi me päästään tästä niinku takaisin tähän, joten me ei tarvi niin iso kierrosta tehdä. Nyt vaan keskitytään siihen, ettei tiputa kokonaan alas, joten... Opa, ei, okei. Okay. Kolmas kerta, kolmas kerta toden sanoo, mitä? Okei, okay, okei, okay, mä ajattelin, että mä niinku alan laskemaan silleen kolmas kerta, neljäs kerta, sadas kerta, mutta näköjään kolmannella päästiin, mä oon yllättynyt, yllättynyt, yllättänyt nyt positiivisesti, joten tota niin, huuh, nyt vaan keskitytään siihen, että ei mokata enää näitä, nyt toki tilanne on se, että meillä on taas checkpoint, joten se on ihan hyvä juttu, joten ei ole sellaista vaaraa, että jouduttais ihan alkunasti ja joo, joudutaan joka tapauksessa vähän pidemmältä menemään, kun mokataan näitä tällä tavalla, Joten tota, niin nyt vaan keskitytään siihen, että päästään takaisin oikein kohtaan. Tämän äsken kai mokasin jotenkin. Jes, nyt en mokannut. Enkä mokaa tätäkään. Hyvä, enkä mokaa tätäkään. Jos mä vaan sanon, että mä en mokaa, niin silloin mä en mokaa, eiks niin? Eli en mokaa. Joo, joo, helppoa, helppoa. Jes. Loistava, Ja toi nyt taas menee päinvastoin sitä logiikkaa, mikä mulla on ollut. Että jos mä sanoin, että joku on helppo, niin silloin sen yleensä mokaa. Mutta nyt en, en mokannut, joten täydellistä. Ja päästään taas checkpointille. Me voitaisiin tehdä tässä kohtaa sillä tavalla, että lopetetaan tämä jakso tähän näin. Jos sä haluat jatkaa vielä parkourin kattomista, tuosta vasemmalta alalta löytyy tosiaan video, missä mä oon parkourannut tuollaisia hunaja blokkien kanssa. Siitä kun klikkaat, pääset katsomaan sitä. Tämä sarja jatkuu tosiaan tuosta vasemmalta ylempää. Heti kun tosiaan seuraava jakso tulee, siitä voi myös klikata sit kun se tulee. Ja ei muuta, se on. Moi. Muy... Ka.